Hän odotti pitkään. Ei siksi, ettei hän olisi halunnut aloittaa, vaan siksi, että hän ajatteli tarvitsevansa oikean hetken. Hetken, jolloin kaikki olisi selkeämpää. Jolloin hän tuntisi olevansa valmiimpi, varmempi, rohkeampi. Hän ajatteli, että oikea hetki tuntuisi erilaiselta. Että se olisi rauhallinen, kevyt, vapaa epäilyksestä. Mutta oikea hetki ei koskaan tullut. Päivät kuluivat yksi toisensa jälkeen. Viikot vaihtuivat ja elämä jatkui odottamatta häntä. Hän huomasi, että jokaisella kerralla, kun hän päätti odottaa vielä vähän, mikään ei oikeastaan muuttunut. Ei hän itse. Ei tilanne. Ainoastaan aika kului. Jos tämä tuntuu tutulta, et ole yksin. Moni meistä on odottanut hetkeä, jota ei koskaan tullut. Ja joskus jo se ajatus, että joku muu kokee saman, voi tuntua kevyemmältä. Eräänä täysin tavallisena päivänä ei tapahtunut mitään erityistä. Ei tullut merkkiä. Ei rohkaisevaa tunnetta. Ei oikeaa hetkeä. Oli vain se hetki, jossa hän jo oli. Ja jostain syystä se riitti. Hän ei tuntenut itseään valmiiksi. Hän ei ollut varma, oliko päätös oikea. Hän tunsi epävarmuutta ja pientä pelkoa. Mutta hän aloitti silti. Ei suurin askelin, vaan pienesti, hiljaa, hieman epävarmana. Ensimmäinen askel ei tuntunut hyvältä. Se tuntui vain mahdolliselta. Ja se oli tarpeeksi. Kun hän liikkui, jokin alkoi muuttua. Ei maailma, vaan suunta. Hän huomasi, että liike toi mukanaan asioita, joita odottaminen ei koskaan antanut. Selkiyttä, joka syntyi tekemisestä. Oppimista, joka tuli virheiden kautta. Luottamusta, joka ei ollut täydellistä, mutta todellista. Jos sinäkin olet joskus aloittanut ilman varmuutta, voit halutessasi jättää pienen merkin siitä. Yksi sana kommentteihin riittämässä. Ehkä se sana on aloitin. Hän ymmärsi, että oikea hetki ei ole jotakin, joka ilmestyy, kun olemme tarpeeksi valmiita. Se on jotakin, joka syntyy liikkeessä. Epätäydellisenä, keskeneräisenä. Hän ei lakannut pelkäämästä. Hän vain lakkasi antamasta pelon päättää. Ja jos tämä tarina kulki hetken rinnallasi, voit antaa sen jatkaa. Hiljainen tykkäys riittää kertomaan sen. Ja siitä lähtien hän ei enää kysynyt, onko nyt oikea hetki. Hän kysyi vain, mikä on seuraava pieni askel. Ja joka kerta, kun hän vastasi siihen kysymykseen, hän oli jo liikkeessä. Ja joskus juuri se on kaikki, mitä tarvitaan. Kiitos, että kuuntelit.